his head. Siellä niitä noitia riittää. Mitä komppi? Siellä menee niitä kaikkia kärmejä ja krokotiileja ja vaikka mitä aina näin pääsiäisaikaan. Niin? Mua ainakin jännittää vähän koko pääsiä. Sitten on pakko mennä kyllä omaan luolaan ja vähän friskaan. Näin on! Niin on. Ja se, millä me friskataan, onkin sitten ihan toinen juttu. Taas pientä vihjailua asian tiimoilta. On olemassa eräs asia, mikä on meille kaikille. Tosi, tosi tärkeä muistaa. Nimittäin pitää muistaa juoda hyvin. Näin on. Ootteko te muistaneet juoda hyvin? Joo! Niin ollaan mekin. Ja yritetään muistaa edelleenkin. Mutta mahdotteko te tietää, mikä on meidän Hevisaurusten lempijuoma? Se tulee apteekin hyviltä. Mutta saisiko vielä kerran, mitä se lempijuoma on? Maito! Ja just se! Ja sille me ollaan tietysti tehty. Se menee näin.
Pistetään kädet ylös, niin päästään tempoon mukaan. Thank you.
sinne trullittamaan tänä kuorma, kun ollaan täällä keikalla. Trullittamaan? Niin. No mutta ehtiihän sitä myöhemminkin. Ehtiikö? Eiköhän me täällä nyt ihan niinku yötä päivää soitella. Ai mennäänkö huomenna? Mennään huomenna. Maanantaina se on paras trullipäivä. Näin se on. Voi olla, että ihmiset säikkyykin vähän helpommin maanantaisin. Näin on. Tulee kivempaa. Oikein, jos minä oikein, että meillä oli jemmassa jotain narulla. Näille noille. Miten niin? No kun niitä ei ole enää. No miksi ne on? En tiedä. Minne ne hävinneet? Mun mielestä hyvä jemmapaikka on semmonen, että kukaan ei tiedä missä ne on sitten sen jälkeen. Tässä on nyt käynyt sillä lailla. Ei, kun mun täytyy tunnustaa, että mä söin ne. Mitä? En mä tiedä, että ei ollut kuin noitien navuja. Mä luulin, että ne oli mun alua tai karki. Ja se on semmonen juttu, että kun meille tulee virpoja velhonvuorolla, niin sun pitää sitten vastineeksi tehdä niille kärrypyöriä. Mitäs mä leivon heille heti pizza? Anna mennä. Voi olla, että on viimeinen päästä, niin meidän velhonvuoro on sen jälkeen. Anna mennä vaan. Kato. Nyt näytti tänään ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa siltä, että kevät tulla jollottelee pikkuhiljaa. Kylmiä se on pidellytkin ja joku meni sitten lupaamaan, että ensi viikolla olisi pakkasta, en tiedä. Mutta se niistä säistä tänään on aika keväinen meininki. Onko teillä muuten ollut tänä talvena kylmä? Eikö? No se kuulostaa tosi hyvältä. Meillä on vähän kelhonvuorolla välillä ollut kylmä, mutta meillä on aivan älyttömän hyvä konsti pysyä siellä lämpimänä. Meillä on tuolla Afrikan puolella semmonen kaveri, jonka nimi on Ugala Pugala. Se on semmonen mustakarvainen korilla, vähän niin kuin meikäläisen näköinen ja kokonen. Mutta sillä on semmoisia erilaisia taitoja, että se osaa tehdä ihan älyttömän hyvää banaanikanan viilokkia. Mutta ennen kaikkea Ugala Pugala opetti meille, kuinka pysyä ympäri vuoden lämpimänä. Pakkasista riippumatta. Mitä? Mitä koppi? Kuinka se sitten menikään, kun mä olin unohtanut? No sä et ole vissiin palannut viime aikoina. Et oo. Mutta sitten kun tulee kylmä, ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa hyvä asento näin ja hyppiä tasajalkaa. Ai niinhän se oli. Kyllä. Ja voitte olla varmoja siitä, kun vähän aikaa hyppi oli vaikka Chestichillona astetta pakkasta, niin varmaan kylmä. Että on kyllä hyvin ekologinen tapa pysyä lämpimänä. Tehdään sillä lailla, että jos teillä on ihan normi lämpö, joka on kylmä ja muuta, niin otetaan semmoset perinteiset ja tirvastaan paikka, niin kun oikein tuli kuumaksi ja lähdetään käymään tuolla Afrikan puolella ja lämmitellään. Ja missä vaan pääsettekin sitten seisomaan, niin tulkaa mukaan hyppimään. Tällainen näin. Mitä se lähti lämpi? Kukala kukala oli kutilla Afrikassa. Niin halusin tarjota maailmaa, josta tehdään kielen. Ja se kiinnostaa
tiedätkö niitä mieli vai? No tekee, koskohan se resepti? Resepti on sekin tallessa vielä. Resepti? Hei, mulla on se. Mitä? Onko? Ha? Mä voin tänään leipoa, kun päästään kotiin. Justiinsa. Mun mielestä se on vähän niinku popcornipullaa seuraava biisin nimi. Niin on. No? Vetästään se. Vetästään se. Tää on pistetty kaikille äidille. Vetästään se. Tiedätkö? Mulla olisi vähän niinku
semmoista meininkiä. Tiedätkö mitä, Lilli? Stage is yours, anna mennä. Ja Trisko, ole hyvä. Se tulee oikein varsinainen diskohaisella tuossa kuorossa eväjä kanssa. Mä en älä! Kyllä.
olette yhtä iloinen. Oliko teillä kivaa diskossa? Joo! Hyvä! Annetaan Villipille teillä oikein raikuvat! Aika moni täällä varmaan tietää, että meillä ei joku aikaa sitten tullut uusi levy. Se nimi on Mikä minusta tulee isona ja sitten siitä tehtiin musikaali, jonka nimi on Mikä minusta tulee isona ja sitten lohkaistiin tosi kekseliästi vielä sinkkubiisi, jonka nimi oli Mikä minusta tulee isona. Nerokasta herra Hevisaurus. Tulee vielä neljännen kerran sanon, että seuraava kappale on levyltä Mikä minusta tulee isona. Siinä on sitten miettimistä. Mutta juttu meni sillä lailla, että kun me käydään tuota koulua ja me ollaan kolmannella luokalla, niin siinä ajassa ehti oppia kyllä kaiken näköisiä tosi hienoja, kivoja ja uusia asioita. Ja yksi asia etenkin oikein, se lähti meidän korvaan kuulosti todella hyvältä. Koulussa nimittäin sanottiin, että luontoa ja eläimiä pitää suojella. Se kuulosti niin hyvältä, että ihan varmasti mentiin heti tuonne Reuhonvuoren treenikämpälle ja tehtiin biisi kyseisestä aiheesta. Ja annettiin sille todella vaatimaton nimi. Tämä seuraava kappale nimi on Maailman pelastajat! Se menee näin. Homma hoidossa. Niin justiin, nyt ei muuta kuin sun kaapuni ensin heti hetken kuluttua.
Joko ne jostain löytyy, niin sulla on hyvä. No tukkarin silmillä, se on syönyt niin paljon käsiä. Silmät seisoo päässä. Kieli vielä ulkona. Varsinainen santari on riffirappi. Mutta on se loistava kitaristi ja maailman paras kaveri. Annetaan riffirappille vielä. Kiva soittaa teille tänään ja oikein kiva yleisö olette ollut. Ja taitoa teillä kyllä löytyy. Te osaatte hienosti taputtaa, sitten te osaatte hienosti laulaa, te osaatte hienosti pomppia tässä jalkaa. Te saatte tehdä vaikka mitä. Mutta yksi asia meillä on kokeilematta. Kuinka paljon teistä lähtee ääntä ja kuinka hyvin te osaatte huutaa. Näin on. Ja mitäs on pääsee sunnuntaille tulepää kun tai alustavana sunnuntaina on muutettu huutaa oikein kunnolla. Katsotaan paremmin sieltä, että suklaa mun jätti. Kokeillaan sillä lailla, että minä lasken täältä kolmeen ja huudetaan kaikki yhdessä. Katsotaan miten menee. Tästä valmiina. 1, 2, 3! Kokeillaan sillä lailla, että miehet ja pojat huutaa rauhassa. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Yeah.
kaikissa ja kuvataan teille yhdessä. Kerran! Yeah.
No.